Siellä Tommin kontista löytyy Skoda asettunettuna 4 kappaletta 2000 tuommoisia suppareita ja siihen että Dynamics S2 pääte. Lajittelussa komeet 150,6. Ja kaiken ton tärinän ja pärinän kestää komeasti tuo soittimeksi valittu alppinen soiti, eli koko konsepti tuntuu olevan kunnossa. Tommikin muistaa soittaa sitten tarpeeksi pitkään. Ja pannaan tosta mittari käyntiin, annat mennä siitä komeasti backupit.